Kukas meillä on täällä haastateltavana? Meillä on Niki aikamatkoilta. Missä joukkueessa sä pelaat? Joukkueen nimi. Niin, tää oli tää ihan älyttömän tyhmä. Ootteko te ollut ennen katusählyssä? Ollaan. Oon voittanut joskus 15-vuotiaana. Käynyt Helsingissäkin jatkoturnauksessa. Mä kans. Kovia ollaan. Pistoho. Tänä vuonna tavoite on 10-0 per peli ja ainakin yksi lentää pihalle. Tällä hetkellä on vähän perässä tavoitetta, mutta 2 voittoa. Kuulostaa tosi hyvältä suunnitelmalta. Mitä paikkaa sä pelaat itse tuolla kentällä? Vaihossa. Ei, puolustuksessa tuo just sopivasti mun pakara peittää ton maalin, niin peitän sen. Mitä mieltä sä oot tästä katusählytapahtumasta Kokkolassa? Tää on ihan kivaa virkistystä, kun ei oo varaa lähteä ruissiin. Niin... jotakin pitää keksiä tilalle. Tää on muuten tosi hyvä vaihtoehto ruissille. Minkälaista semmoista fiiliksen nostatusmusiikkia sä aloit kuulla tänään? JVG:tä. Mä kans! Hehkuu! Hei, mikä teidän joukkueen nimi on? Jarrykenttä. Mistä se nimi tulee? Se oli vaan joku ihmeellinen heitto. Heittoja, sillä mentiin. Se on ihan hieno nimi. Miten teillä on pelit mennyt tänään? No... Kuinka? Ensimmäinen peli hävittiin 7-6-8-3, jotain semmoista. Joo, siellä on kovana. Joo. Tii 5-0 luovutuksella, että se meni ihan hyvin. Mistä syystä se luovutus tuli? Ne oli ilmoittautunut 2 kertaa ilmeisesti tähän turnaukseen. Joo, no, onko teillä jonkunlaista semmoista niinku ryhmähengen nostatushuutoa olemassa? Ei ole vielä kehittynyt. Kyllä se aamulla vielä. Minkälaista musiikkia te haluaisitte täältä näin kuulla, että tulisi vähän fiiliksen nostatusta? Antti Tuisko menisi itse kanssa justiin sanoa. Matti Nykästä, jos saisi niin. Matti Nykänen on kyllä merkittävä. Joo, bass. Komppaa. Mä oon kuullut jonkun huu, että olisiko jotain JVG-hehkuu tai mitä sulla oli näitä? On kyllä kokemuksia sitten, niin käynyt esittää kerran lavalla. No, hehkumista. Mulla on täällä haastateltavana tosi pitkä poika. Mikä sun nimi on? Leppälä Antti. Mistä me tunnetaan sut? Pelasinkohan mä lentopalloa. Okei, no mitä sä nyt oot pelaamassa? Katusäpää tässä. Kutsuttiin pelaamaan, niin totta kai mä lähin remmiin. No missä joukkueessa sä pelaat? No mikähän se meidän joukkueen nimi on? Kysypä Paulilta sitä. No Pauli, mikä teidän joukkueen nimi on? Cool Runnings. Haluatko sä kertoa Cool Runningsista enemmän? En. Eikö me? Me ollaan täällä aina silloin täällä tehty jonkunlaista hyvän tekeväisyyttä. Tänä vuonna meillä on tossa vähän jotakin mailaa ja palloa. Ja että vanhasti näille ihan pienimmille täällä, ei ehkä pelaaville junioreille, mutta semmoisille aloitteleville nuorille, niin junnuille. Meillä olisi tossa vähän jotakin härpäkettä jaettavana. Ja mehän haluttiin ilman muuta tänne sitten kokkolalainen tähti tuohon keskitorjuaksi, niin eiköhän tästä vielä muutama torjuntavoitto tule. Ihan tosi mahtava juttu. No, pysyykö sulla pallo lavassa? Omasta mielestä pysyy, mutta muiden mielestä ei kyllä pysy.